No niin, nyt se tota... Vähän täällä mun Suzuki PV:llä ajelua äsken kivana, tuulisena ja sateisena päivänä. Pitäis lähteä ekalla käynti. Bensut päälle. Tosiaan tässä on tää mopotuuni, että eri pari nää kripit tää. Pitää sieltä... Noin, jo. Nyt pitää lähteä. Koko tää paska. Oho. Se leipo. Onko se särki?